Nonne. Eli tässä on toisen kirjanpitotehtävän aloituksen lyhyt ohjevideo. En opasta koko tehtävää, vaan pelkästään tämän alun. Katsotaan, että pääsette alkuun ja sitten saatte tehdä omatoimisesti niin hyvin kuin osaatte. Eli laaditaan kirjanpito ja tilinpäätös, oikeastaan tilinpäätössuunnitelma, siihen me nyt pysähdytään, mutta kuitenkin. Ja ekana tässä meillä on tilivihkon sivu, vähän huonosti monistettu, plus sitten, että pikkusen tässä LibreOfficessa vääristyy lisäksi, mutta yritetään nyt pärjätä täällä. Niin kuin näette, niin 7-tilinen tilivihko on meillä käytössä. Tarkoittaa sitä, että voidaan merkitä 7 tiliä. Jos tilejä olisi enemmän kuin 7, niin sitten tehtäisiin tuosta 7-tilistä semmoinen kaatoluokka, merkitä siihen, että muut tilit, ja sitten aina joka riville merkittäisiin erikseen, että mistä tilistä tässä kerralla, tällä kerralla on kyse. No, ensimmäisenä katsotaan, että mikä tämä tehtäväanto on. Tehtäväanto on kuorma-autoilija Markkulan kirjanpito. Niinpä sorvataan sinne otsikko, että kuorma-autoilija Markkula. Sitten toisena on, että perusta tilit, pankkitili, lainatili, kuljetustulot ja menotili. Yleensä näissä tehtävissä me on laittanut, että mitkä tilit teidän pitää perustaa. Ykkösenä oli pankkitili, se tulee siihen ykköstilin nimeksi. Toisena lainatili, se tulee toisen tilin nimeksi. Kolmantena kuljetustulot, se tulee siihen. Menee vähän yli tuosta ruudusta tässä tapauksessa, mutta kyse on tästä LibreOfficen ja tuon heikon tulostuksen yhdistelmästä, niin yrittäkää pärjätä. Sitten vielä menotili tulee sinne neloseksi ja näin. No sitten katsotaan päiväys. 1.2. eli 1. helmikuuta tapahtuu eka tapahtuma. Ensi vuosi 2022, koska käyttäkää aina kuluvaa vuotta, jos ei toisin määrätä tehtävässä. Ja toinen kuukausi merkitään 02, samalla tavalla kuin päivämäärä merkitään, että 01. Silloin sinne eteen ei pysty merkkaamaan ylimääräisiä numeroita, ei pysty muuttamaan ensimmäistä päivää vaikka 11 tai 12 tai 11 tai 80 ensimmäiseksi tai 30 ensimmäiseksi. Tai sitten oikein luova voi tietysti yrittää, että 40 ensimmäinen päivä, mutta se nyt on vähän epäuskottavaa. Mutta joka tapauksessa nämä alle 10 päiväykset niin merkitään aina tuolla 0 ja sitten se numero. Tapahtuma on kassajäännös, se merkitään tuohon noin, koska nyt kyseessä on kassajäännös, eli tämä tarkoittaa sitä, että tällä Markkulalla on jäänyt 20 tonnia edelliseltä tilikaudelta rahaa. Se ei ole siis voittoa, vaan se on vaan siellä firman kassassa se 20 000. Se on käytännössä lainaa, ja sen takia se merkitään krediittinä tuonne lainatilille ja debettinä pankkitilille, eli siis lainatilin krediittiin merkitään tuohon isoon senttiruutuun merkitään, että viiva, ja sitten 0002, eli 20 000, ja kannattaa tosiaan merkitä tämä niin kuin takaperin. Sieltä se otettiin, sinne meni se krediitti, ja sitten debetti, eli minne se laitetaan, on pankkitili, ja sama juttu, sinne tulee ensin viiva, ja sitten 0000 ja 2, 20 000. Debettiä ja krediittiä pitää aina olla samalla rivillä yhtä paljon. Siksi tämä on kahdenkertainen kirjanpito. Toinen tapahtuma on sitten toi polttoaineen osto. Tapahtuu myöskin 1. helmikuuta, eli taas 01. Ja niin kuin näette, niin nyt ei tarvita sitä kuukautta, koska kuukausi ei vaihdu. Sama idea kuin tuon vuoden kanssa. Ja polttoainetta oli kyseessä. Ja nyt on 1. tapahtuma. Eli toi kassajäännös ei ollut vielä tapahtuma sinänsä, koska se raha oli meillä valmiiksi jo siinä kassassa. Me merkattiin vaan, että niin kuin, paljonko meillä lähtötilanteessa on rahaa käytettävissä. Mutta nyt tapahtuu 1. varsinainen tilitapahtuma ja siksi merkitään tähän ruudukkoon, että
yksi, tai tähän sarakkeeseen, että yksi, ja tämän jälkeen kaikki tapahtumat juoksevalla numerolla numeroidaan. Ja sitten otetaan se 5 000 sieltä pankkitililtä, eli pankkitilin krediittiin 5 000, ja laitetaan se tuonne menotilin debettiin 5 000. Ja niin kuin näette, niin meillä on tulotili, meillä on menotili, ja yleensä tänne menotilille tulee debettiä, että menoihin niin kuin laitetaan rahaa. Hyvin harvoin käy sillä tavalla, että esimerkiksi kauppias antaa teille rahaa. Että se, sitä ei tapahdu. Tai vastaavasti tulotilille tulee pääsääntöisesti krediittiä, että aika harvoin esimerkiksi palkansaaja maksaa omalle pomolle niin kuin rahaa takaisin. Että niin kuin muistakaa, että tämä olette jo tosi, tosi pitkällä. Tulotilille pääsääntöisesti krediittiä ja menotilille pääsääntöisesti debettiä. Näin. Seuraava tapahtuma on sitten, että maksettu vuokra 1 000 €. Ja nyt tietysti joku miettii, että miksi näitä ei merkitä vain yhteen 1 550 €, koska näähän tapahtuu samana päivänä. No sanotaanko näin, että aika harvassa paikassa vuokrataan tilaa maansiirtoyrittäjälle plus myydään hänelle polttoainetta. Eli nämä on 2 erillistä laskua. Vaikka niillä on sama päivämäärä, niin ne menee eri paikkoihin ja sen takia ne pitää merkitä erikseen. Mutta sen saatte tehdä itse ja tästä lähtee jatkaa eteenpäin. Toivotan onnea.